Okei, kuinka tässä voi vaihtaa tarkistaa renkaan ilmanpaineet? Aluksi on tärkeää ottaa tämä korkki auki, laittaa korkki talteen, näin. Ja sitten sinä tarvitset tämmösen korkeapaineletkun ja asennat tämän tänne pistokkeeseen, että se suhahtaa. Tällaisena saat aina avattua sitä, niin se pysyy kiinni tässä näin. Sitten sinä tsekkaat paineet. Ja paineet sinä löydät auton käyttöoikeudesta. Tässä autossa pitäisi olla noin 2 baaria eturenkaissa ja saman verran takana. Mutta aina kannattaa pikkusen enemmän laittaa joku 2,2. Pikkusen lisää paineita. Noin. Ja sen jälkeen tarkistusmittaus, eli irrotat tämän näin ja laitat takaisin. Noin, että se ei suhise. Ja sitten tarkistat siinä 2,1. Tämä on hyvä paine. Ja sen jälkeen pois mittari. Ja korkki paikalle. Tiukasti kiinni. Ihan käsipelillä. Näin. Tässä oli renkaan ilmanpaineen tarkistus.